Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa seuraamaan FTV Live Pubki-turnausta. Minä olen Pauli Moonforest Anttila ja seurassani tänään täällä Saku Korot plus Pirinen. Hyvää iltaa Sakulle. Moro moro. Pavlovin rotaat siellä pelaa Ryskä, Härskiturska, Ruhonleikkaa ja Ihmispizza. Varmasti monelle kotikatsomossa tuttuja. Näyttikin juuri kuvissa sieltä Pubki-tietä ja veikkauksia vaan sieltä sitten tulemaan. Eli mikä tiimi vie koko turnauksen voiton? Tuplaparokkeille tuli toinenkin. Joo, no niin, heti oho, tukemaan siihen. Oho, mut meni hyvä. Se hyppäsi alas tuplaparokkeelta. Okei, okay. Mä puskin sinne samaan alakeuteen. Nokkasin tohon alas yhä. Hyvä. Okei, sä nokkasit alaparvekkeelle. Vielä tarkemmat info tosta, mä luulen, että se oli eri äijä. No niin, mennään sauttiin nyt sitten. Nokattu vihreälle. Vihreätä alas. Kulman vihreälle. Hyvä kooli. Tippu. Ne menee nostaa siihen vihreälle salaita ja se tiputtautuu toiselle puolelle. Vihreällä näkyy joku pääliike. Okei, okay. Mennään kaikki kulmaan, se on hyvä. Siitä sä positit kaikki. Neljästään kulmaan. Mä jätän nadeen kulmaan. Joo. Nyt mennään ja nostaa ylös oikealle. Oikealle ylös. Nokkasin. Vihreällä yksi selkä. Joo, päästkö sisään? On turvassa. Mun vieressä suoraan. Jes, vittuun hyvä. Vittuun. Mitä helvetta? Oh, easy game. Kolmosen ehjät vestit pizza tuossa vieressä on. Mulla on. Kumpi hakee? Pistä merkki. Joo, merkki. Missä ne on ne vestit? Siinä sautin talot joku. Siinä pihalla. Sun selän takana. Ja vittu puoli metriä taaksepäin. Siinä. Noniin. Olipa vaikea paikka. Nyt tuli alue. Nyt lähdetään pohjoiseen. Hei. Hei. Se oli minä. Oi, sori. Älä tuu vittu eteen! Huutaa kivelle. Kuka ajaa? Ajaa kovin huo oikeesti vai valuuks se yks paska? Se valuu se paska. Häh? Sen takia? Ajaa kaikki ohi. Kyllä mä sen huomasin, mutta kuulosti veneeltä, et sä ole enää ajanut siinä vaiheessa pitkään aikaa. Kuulosti veneeltä. Kuka ajaa veneeltä? Kuulosti veneeltä, kuulin ehkä vaan tuon. Oi ei täällä! Oi ei täällä! Tolppa on välissä. Onko se oikeesti vihu? No. Tulkaa, alkaa naurako siellä. Onko se talolla info? Vittu merkillä. Ampu mua niin satanasti. Ajara rakastaa sua niin satanasti. Ui niin jumalauta, miksi mä oon sitä päähä? En mä tiedä. Se on ilmanen ja mä en oo sitä päähä. Nokkasi. Tähän tulee varmaan porukkaa vielä. Ei oo tullut granu tähän. Tuli. Alamäki hiiden kivi. Siellä on vihu. Kävi flussaa. Joo. Joo, ei lähellä mua, lähellä mua. Pystyy tulle kylkeä. Joo, joo. Nui kuoli. Hyvä ruohon. Kuoli suoraan, uusi. Juu. Ihan vitu jees. Suppia R-ki nostaako. Tarko 4X-ää. Oi, nyt joku on. Oi, ja lujaa. Seuraava kivi, sä oot 235. Yrittää lopettaa, mä lopetti, mut. Minusta nousee savua. Mä menen sinne ruhon savuihin. Nyt tulee sinne, Ryskä. Tonne puule juos. Joo, hyvä. Vitu hyvä. Info. Siellä puulla. Vitu hyvää jätkät. Vittu pikamerkki best. Ui jumaa. 4X:n tiputan tähän, ottakaa jos tarvitte. Tuo hyvän näköistä, kun Ryskän perse vaan hieroo tuota. Ryskän perse vaan hieroo. Hei, nyt näkyy tiimi 355. Kiertään nopea nyt alueelle. Joo, niitä eteen. Kyllä. Tässä on hyvä mäki, tälle näin. Menee pohjassa, menee jo 350. 350. Menee koko tiimi siellä. Onko crossannut mun kohan jo? Ton mökiin takana. Puhuuko se tästä mökistä ruhaa? Joo, kyllä. Mökissä. Näki mut. Joo, ota iso. Mökissä yksi ei. Mun selästä nousee apuja. Turska tästä mun ylit nousee ihan just. Mä savutan tohon mäen päälle. Ui vittu tuo tiellä. Tuu taaksepäin. Mennään kaupunkiin. Nyt on hyvä meininki näissä peleissä. Mä katon sauttiin, kato sä east. Nyt on mun alla. Missä? Tulivat mun taloon. Kalliolla vielä yksi. Ui saatana. Kalliolla vika, rauha. Vasen puoli, turska näkyy. Vasen, alhaalla joku. Vittu me ollaan kovia, häh. Vittu. Tässä on puolet vettä sitten. Meidän lisäksi 4 pelaajaa, nyt vaan spottaillaan.
aidan viertä täältä, se on aina best suoja, kun pystyy valitsemaan eri reikiä. Näkyy, meitsi näkee 260. Vastaranta niinkä? Joo, joo. Siellä ammutaan. Nyt lähti, näkyy. Nyt on turska siinä kiveessä. Nyt voi pizzakin ampua. Eikö mukaan vittua. Kivien väli. Ja ylämäessä toista. Ylämäessä kuoli. Noni, nyt tulkaa. Nyt meillä on sama kylki kaikilla. Noi savuttelee tonne. Näette. Ollaanko me sisällä? Ollaan. Ihan vitujen jees paikka. Siellä näkyy sen ylemmän kiven takana vasemmalla ylhäällä. Itse tässäkin on tilaa vielä. Jaa, ton vasemmalla vai? Siinä. Mun pikamerkin takaa. Kyllä, siinäpä. Joo. Joo, siellä näkyy taas. Takaa autos. Molemmat juoksee. Osuttu. Se on palmusen kiven takana oikea laite. Onko se ton ison kiven takana? Joo. Tulee meille. Alue tulee meille. Nyt 30 sekkaa. Mä katon ihan oikeeta laitaa. Mä katon kiveen vasenta puolta. Pizza saat se, joka liikkuu siellä puolella, joka ampuu aikaa. Vasemmalla mä puolella testaan. Näkyy. Joo, ammu vaan nyt vähän, vähän lurkkaa. Osu päähän. Oi saatana. 4 sekkaa. Alue tulee niin nyt valmiina. Kyllä. Miksi mä saas noin? Nois. Vitu hyvä. Urs. Kolle muuten meikin pitää hele. Ai play zone, tappo vika. No mutta ei saatu, kato pistettä, ne pelas oikein. Eli ykkösijasta saan 10 pistettä, sit mulla 8 tappoa 18, sitten oho. Ruholla 1 tappoa 19, pizzalla 1. Mulla on 3. 20, ja tolta 3, niin 23 pinnaa vittu. Voitettiin käytännössä koko turnaus. Kyllä. Oli sika hyvä matsi. Hei, kukas tää jätkää nyt? Piiritetään se! Mitä helvettiä? Ottakaa pihti liikkeen, se henkinen yliote. No. Ai vittu, onks tää, onks tää jotenkin häiritsevän näköistä striimissä? Nyt ei, emoteen ruho. Pitäisikö tehdä burpeeseen? Burpeeseen nyt! Lämmittely! Ylös! Ei vittu kun ei. Pitäisikö tehdä vielä parit crowdjumpit näitä talosta? Joo. Ai crowdjumpit. Totta, crowdjumpi on oikeesti hyvä. Ekalla. Noni. Ekalla. Oi vittu, urska! Samassa napissa! Ei kukaan kattonut lentorataa vittu! No vittu paratiisi! Pizza merkkaa paikka! Vittu kun käsi tärisee niin paljon, että en pysty merkkaamaan. Ei voi täristä. Paratiisi! Kattoks kukaan paljon, joka jäi koneeseen kun hypättiin? Ei. Vittu kaikki! Kaikki jäi koneeseen! Paska juu! Rotattu servoja! Mä lupaan Suomi eSports-skeneen paras hyppy. Ui satana! Mä hyppäsin alas. Vittu, rotat on paratiisissa. Tosi tarkkana sitten. Tosi selkeät infot, ihan rauhassa vaan. Mä menen scouttaalle tänne. Tää on rauhallista. Nyt ampuu. Ei vittu, se on se Sautin kukkula. Ampuuks sä sitä muualtakin? Joo, Sautin kukkula pelkästään. Pääsenkö se nostaa? Ei, kuoli. Kuoli jo. Lähetään Norttiin vähän se. Tai no... Vittu, mä lähdin nimittäin tosta vihreältä pois. Perkele. Pizzan muistolle. Pitsan muistolle. Pitsan muistolle. Pennään ruhon talo. Ruhon talossa yks. Saa ampua, okay. Saa ampua. Kohta alkaa pieneneen, ne ei voi... Osuin, tässä. Hyvä. Osuin, päähän tai olkapäähän. Tai peppuun. Myös peppuun. Yes. Ampuvat meikään nyt. Okei, Norti sammutaan. Joo. Jäädään nyt väliin. Näkyy täällä. 160 ryskästä. Osuttu. Lähestyy tietä. 20 metriä tiestä. Pitsa merkkaa se. Okei, vieressä. Joo. Tässä on ihan, no joo. Meikä yli suoraan vihuja. Selvä. Suoraan eastiin meikältä. Tuolla se juoksee. Kolmas tiimi! Ei tarvii haastaa, jos ne tulee jossain vaiheessa teidän syliin. Hyvä! Pelli, tapahtu! Ui, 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 en saa. Vittu! Vittu! Me oltiin 15. Ei oltu viimeisiä. Niin. Sori, mun olisi pitänyt flushaa, mulla ei ole nyt semmonen flushausvaisto kehittynyt. No nyt jatkossa vaan, ei mitään. Kyllä. Tajusin äsken, että ruho tappoi äsken kuitenkin samalla ollen tota meidän tiimin ylivoimaisesti paskin pelaaja, niin servulta top 5 äijän, niin tota... Tai olisi tappanut, jos olisi tajunnut flushata, mutta... Liittyy siihen paskuuteen. Ei mitään pysäytä ton jälkeen enää mikään. Lost connection to host. Kuka sinäkis on? Tuliko teille? Ei. Lataa. Mullakin. Okei, okay, vitu jees. Joo, ryskä ei servulla. No, vedetään sitä ilman ryskää. En pääse jo enää. Ihan oikeesti. Varo. Ei. Ruho. Terve. Missä lopulta? Mä otin rotat. Ryskä ei jostain syystä pääse peliin, mutta ei mitään. Älä kerro. Ootte kusassa. Yksi tiimi tulee ja ne jää sinne joo, hotellille. Ja kai joku sinne päätyy vähän enemmän. Ui saatana. Aina kun mun on pakko hyppää katolle ensin. No niin, pizza liidaa tämä.
No niin, MP5 ja 98, jep. Nyt mennään, pojat. Mulla ei ole vielä suojia kyllä. Ei mullakaan. Ei meidän tarvi kirjaimellisesti mennä, mutta niinku... Eikö luottaa 100 brossaa tee? Nokkasin yhden tänne. Ujuma. Pääs sisään, mutta ei vittu varmaan voida puskea. Ui, tappaa mut kirkolta varmaan. Kirkolle nok... yksi. Nyt joku tappaa mut. No nyt pitää tulla. Joo. Mä tuun. Tule. Meikä lähti. Oho. Joo. Tässä näin, tossa kaksi kulman takana. Ai vittu. Mä ryömin ylös. No se ei varmaan auta tässä tilanteessa. Risukka, älä. Ei kun jumbojuusto, älä. Pitäisikö mun koittaa beitata niitä, jos ne aliarvioi mua vai... Johan lähti tulee pojat saa. Krisukka hoiti sutki. Onks pizza kuollut vai? Joo, kuoltiin. Kuoltiin. Oltiin joka tiimi, joka tippui. Mekään beitti toimii ihan vituu hyvin. Mä käyn provoon, panon kelloa. Käy no niin provo. Mä käyn nyt siellä. Meitsi on provoomassa täällä. Winner team joineri. Nyt oikeesti, nyt loppu pelleily. Tähän näin. Mistä saa chat on, että voi huutaa peliä? Vai tässä ei voi huutaa vielä? Voi tässä huutaa, kun tää on kompetitiivä. Onko se Ctrl T vai? Chat unmuted. Kyllä. Mut tuleeko se kaikki läpi? Tulee. Ei saatana, kuuleeko ne kai? Voi vittu! Voi vittu! Ei ollakko myö enää koneessa. Vitu hyvä, saatiin itsellemme tämä. Alue tuli ihan perseelle meille, mutta ajetaan rantatietä pitkin. Onks täskin lentokone? On. Oh, I'm stupid. Tuleha. Oi. Mihin me mennään vai otetaanko me teitä? Menkää vaan, rantatietä pitkin. Rantatie? Mikä on rantatie? Entä mitä rantaa? Tää on varmaan itä, rantatie. Itään siitä. Vittu. Normitietä. Ai normitietä. Normitietä. Hölmöilyteema jatkuneen. Siitä kääntykää vasuuriin sinne. Mä en usko, että pääsette läpi. Se on hirveetä tietyöpaskoja eessä. Bensa loppu pizza meiltä. Mene eteenpäin, mä haen tän bussi, jos siellä ei oo. No niin, nyt suoraan johonkin alueelle jo. Mitä tapahtuu, jos menee täältä? Ujuma. Huonosti ihan tässäkin. Tolppa on välissä. Hei, missä vitus? Mitä vittua, Ruho? Täältä, näin kato. Okei, no menkää ihan vitun nopeesti. Tää iso tietä sitten vaan, iso tietä sitten vaan. Ei vittu, Ruho. Toivottavasti ootte kuvissa. Tossa on iso tie, noni. Ihan kohta muuten pysähdytään hiilas. Hei, mihinkä vittuun sä nyt ajat? Mene sen vitun tielle nyt. Alueelle. Ei jumalauta. Ruho, katteleks sä yhtään tätä peliä? Alueelle. Noni, tässä hiilataan. There is no bandage. Mulla on yksi kitti jäljellä. Otan ne kitit kohta, joo. Tän mutkan jälkeen kitit. Noni. Ennen kuin mä nokkaan nuo, et menee... Kitti. Saatko otettua? Ei vittu. Sinne ei, meni ai... Ei vittu, minä tipun! Mä kyllä näen tässä sen semmosen hauskuuden. Heitä kaikki kamat mitä on. Ei tässä, ei mä... Ei. Ehitäänkö me nostaa? En tiiä, otan ne nyt. Hyvästi. Noniin, moro. Pystytäänkö me pölliä tästä joku muu? Joo, pystyy. Joku muu pölli se. Se kuoli johonkin muuhun. Pizzan muistolle. Pizzan muistolle. Hei, ei annettu 4 pistettä tälläkään kertaa. Oi, siinä on tiellä äijä. Missä? Osuttu kerran, ujuma. Okei, se nokkas mut, voi vittu. Ouch, se sattui minuun. Vittu, miksi tää auto ajaa kovempaa oikeesti? Vittu! Vittu, miksi on rupenut eti ampumaan, saatana! Ah, oh, shit! Here we go again. Poika nauttii, kun vaan antaa vähän fistiä takapuoleen. Kato sitä. Täällä toinen tuli. viimeiset koulimmat tässä. Just noin. Jatkakaa vain. Helvetin hauska. Vittu, tää on ihan perseestä tää lentorata. Mihin te haluut?
Autolla jonnekin, se on vitu hyvä. Noniin, auto tosta sitten. Mitä helvettiä? Joku muukin tulee samaan siis suuntaan. Meikällä oli vittu shifti pohjassa jostain syystä. I am the smartest there has ever been smart. Tätä siis... Ei jumalauta. Noniin, katsotaan pizzalle auto. Ruho, tasan sun alla on porukkaa. Me piiloon, jos tulee vaan yksi tyyppi. Varo, pysy kiven takana, pysy kiven takana! Pysyn. Hyvä. Jos sillä ei oo asetta. Pysyn! Morjo. Sä sanoit vittu pysyn! Unlucky. Niin. Hei hei hei! Ei mies taida hirveesti katua. Nyt kuuluu kyllä prätkä ehkä edestä. Tai bugi. Joo. Ukkoja suoraan eessä. Me lähdetään rantaa kohti. Mä, ei saatana. Tolppa on välissä. Hyppä pois. Hyppä pois. Oi vittu. Granutti taakkes. Juoksee yläpuolella, voi vittu. Ei saa. Mikä äkäisiä. Kaikki vittu 8 pelaajaa tähtää minua, eikä ammais toisiaan. Hyvä. Aina kun sä oot ilmanen. Joo! Kiitti peleistä vittu, 16 tiimi taas. Tulkaahan käymään täällä, nyt otetaan käskyjako. Nyt viiää oikeesti, prep talk. Meette näihin koppeihin, näihin mehiläiskoppifarmeihin nyt istumaan jokainen. Nyt mennään vittu karaistumaan sinne, niinku hopeaa niin. Nuolet raataan. Käännypä siitä, meikä osoittaa ketkä ottaa nyt frageja tässä pelissä. Hei, meillä on tässä käskyjako kesken. Hän? Sitten. Mä en näe kun tää on mun edes. Hän osoitti häntä. Anteeks. Mitä? Kato! Lopeta! Noniin, poljaanaan näille taloille. Joka tuli alue meille. Noniin, ekan kerran tuli, nyt viientä. Noniin, nyt ampuu. Poliisitalo, eli meikä merkkipää. Nyt muuhun osuttiin pari kertaa, mä hiilaan nyt. Mikä ikkuna? Ah. Mitä vittu ei osu päähän? Keskimmäinen. Mistä ne ampuu teitä? Sieltä poliisitaloon. Mä en näe ketään tästä kulmasta. Mä en oo nähnyt kertaakaan vihuja siellä. Sitten me ei voida haastaa, sit pitää lähteä rotaateen. Nyt pitäis juosta tänne pohjoiseen, mä en tiedä onko täällä tiimejä, tulkaa. Ei ne osu tänne meitä vittu, ei millään. Uosi. Saa ampua, nyt tulkaa ei vittu. Ei pysty piiloumaan täältä okay. Sinne, mutta infoks vaan. Ja tuolla on toinen auto, 20. Joo, mäellä 2. Pysähty tonne, 20. No niin, ei lähetä sinne sitten. Me hävitään noille vittu kaikista varmiten. Mennään ottaa se poliisilaitos. Hyi saatana, pelästyin. Heitä se vertti. Eikö meni johonkin päin nyt? Meni johonkin päin nyt. Joo, mä yritän sinne ylöspäin. Eikö me ylöspäin? Eikö mä mene alaspäin? Ei. Sä sanoit johonkin päin. Ei vittu. Nyt saa päättää mihin suuntaan. Mut nyt pitää unnaa se kerrostalo, poliisitalo. Kattokaa ihan vitu agrosti nyt sinne. Mones ikkuna. Oikea vasemman puolella. Siis mä en nyt yhtään tiedä mistä ammutaan. Aika hyvä info oli mulla oikea vasemman puolella. No vittu, mun merkki. Niin tähtää siihen. Okei. Okay. Sen muurin takana on butternuts. Alue lähtee sit heti. Joo. Mut nokatti, pizza tuu nostaa ihan vitun nopee nyt. Ei kerkee nostaa. Kerkee. Nyt. Vittu, no niin. Mä en päässyt tästä vitun kaiteesta yli te. Ei jumalauta. Joo, vittu. Vittu oikeesti. Sinä ja sinun nostamiset ihan vittu mahdotonta paskaa. Onko se avuja turska? Heitä sinne ja lähetään saman tien. Varokaa alue, alkaa syömään. Mut pääsis nostamaan tästä. Noniin. Liikkuu niin hiljaa. Sinne jäi pitsikin. Sinne jätin kaikki. Vittu jos ei saada vikassa matsissa yhtä pistettä, niin tää oli tässä rottien osalta. Koko vitun rottien. Oho. Vaakasuora hyppy tonne. Kirska! No mitä? Kaikki hiljenivät. Onks tää niin kova luuttaus käynnissä? Nyt keskitytään, joo. Nyt viiään. Ai nytkö keskitytään? Voi jumalau. Onko pakko? Äsken meni ihan perseelleen teidän takia. Meidän takia. Äsken tarkoittain kaikkia viittää edellistä matsia. Ja teidän tarkoittain sinun, ryskänaattor. Teitittelee kuitenkin. Kunnioittaa. Mies, joka lupasi johdattaa meidät voittoon. Vittu, miten kävi? Ei jumalaa. Se ei ole mörkömarkoa meidän tiimissä. Hä? Täällä on Dasia. Haluatteko sitä, että mä tuun hakemaan? Ota vaan. Ota se Dasia ja... Räjäytetään se.
Täh? Räjäytetään se auton. Ottakaapas naamatuumi pizzaan tossa, ja mitä hän ajatteli? Kuuluu bugi joo. Se on pizza-auto. Häh? Aivan nuo nytte. Tää on jossakin talossa. Täällä on joku nyt vitu lähellä mua. Se on pizza. Pohjoisessa. Eikä, täällä on kolme autoa. Kolme autoa. Voi okay. Vittu. Noni, no niin ne tuli. Niin. Hui, joo. Näki mut. Nokkasin yhä. Nice. Flussaan. Hyvä. Hyvä. No, flussasin. Hilmanen. No niin, nyt taistellaan. Ui, vittu, kun oli kiukkunen. Nokkas minut. Pitäis olla haastaa pizza. Joo, nopeasti vittu, pizza. Kommunikoidaan. Joo, no mun pikamerkki oli tasan siinä. Ja ruho on talon sisällä. Joo, koska tossa on siis tyyppi, joka ampuu mua. Ui, saatana. Kiukkuisesti tulee. Oho. Siinä näkyy ruho nyt päähän. Mä näen. Ups. Sniper. Nyt molemmat kattoi sitä samaa merkkiä, toinen joo. Ottaa vittu ilmaisen sitä pois. Joo. Älä ruho pelaa liian rohkeita turhaa. Ei jumala, niin mä hiilaa. Onks se on granua ruho? Tämmönen. Heität sen sinne. Tää puskee yksi. Oi, se on se oli ylempänä. Joo. Mun merkillä on edelleen se Dasi, ja niin jos sä pystyt kiertämään vestistä, niin koita pelata meille vähän pisteitä sijoituksesta. Joo. Siellä on kyllä. Jo. Pizza, nyt älä aija neuvo. Nyt en neuvo enää, mutta... Joo. Tässä on heti vihua, ei tähän oskaan. Oi vittu. Mun ei, merkillä. Se ei oo sun Dasia. Mun mer... Mikä on merkki? Mikä on merkki? En sit tiedä, että mikä Pavlenrotil oli sitten loppujen lopuksi tässä niin kuin taka-ajatuksena, että millä mentaliteetillä lähtivät tähän turnaukseen. Ei välttämättä nyt sitten onnistunut. Ehkä kyllä.